Hyvää yötä kaikille. Meitsi on täällä pihalla. Totta kai kello on 2:30 yöllä. Joten tosiaan, tervehdys taas. Kuten mä siinä edellisessä videossa sanoin, niin Luuttu on tosi kova tyttö tekemään rikosilmoituksia. Ja totta kai Luuttu teki sitten tosta munkin videosta semmosen rikosilmoituksen ja niin tyhmillä syillä, että mun on oikeesti pakko tehdä tää video. Niin ja tietysti AdSenset ja muut, mutta mitä väliä. Luuttohan siis varmasti olisi halunnut tehdä tosta LV-keissivideosta jo rikosilmoituksen, mutta kun siinä ikävästi mainitaan, että Luuttu lähetti alaikäiselle tissiheruja ja sitten yritti kiristää siltä nudeja takaisin, niin se ei ehkä ole mikään maailman järkevin idea lähettää sitä niinku poliisille. Ja Luuttohan siis oikeasti on selvästi mun isoin fani, koska heti 13 minuuttia sen videon uppaamisen jälkeen niin oli screenshotti My Storissa. Ja toi videohan kestää 8 minuuttia vähän päälle, mitä se nyt oli, ehkä 9 minuuttia, niin se oli Luutulta aika hyvä suoritus, se oli kerinnyt kattoon sen siinä mukavasti ja näin ensimmäisten joukossa. Te saatatte nyt kysyä, että Jusu, mitkä on ne niinku rikosilmoituksen syytet? Mitä niinku sääntöjä muka toi sun videos oikeesti rikko? No, Luutun mukaan kakkavideosta kertominen ja siitä välitystilistä puhuminen. Ja sen lisäksi huoraksi haukkuminen, mutta sen se unohti mainita siinä rikosilmoituksessa. Hyvä rikosilmoitus. Sitä ei tehdä ajan kanssa, se tehdään välittömästi, siinä on kiire oikeesti. No mut lähdetään purkaan näitä syytteitä, koska tää on mun mielestä aika helvetin hyvä. Ensinnäkin niinku toi kakkavideo ja sitten se välitystili, ne on kummatkin asioita, mistä Luuttu on itse puhunut sen omassa julkisessa Snapchat My Storissa. Et enää mä ois ikinä edes löytänyt sitä niinku kakkavideota, jos Luuttu ei ois sen My Storissa sanonut, että musta on tommosia ikäviä videoita tuolla Redditissä, niin totta kai mä menen kattoon, että mitä videoita siellä on, niinku mitä sä luulet, että siinä tapahtuu. Kyllä mä nyt haluun nähdä, totta kai. Ihminen on utelias eläin. Ja se tosiaan oli siellä Redditissä, eli sekin oli niinku julkisesti saatavilla. Se vaan oli siellä internetissä, että kuka vaan voi linkkaa sen mulle ja mä voin nähdä sen. Ja ei se ole niinku mitenkään laitonta silloin. Ja sitten tosta välitystilistään tosiaan Luuttu puhui niinku My Storissa ihan äskettäin, että epäironisesti jos mä menen nyt sen My Storyin, niin se puhuu siellä siitä, että se on kirjaimellisesti julkisena sen My Storissa samaan aikaan, kun se sanoo mulle, että mä olen rikollinen, koska mä olen puhunut siitä. Että jos sä et niinku halua, että kukaan tietää, että sulla on tommonen välitystili, niin miksi helvetissä sä sanot siitä sun julkisessa Snapchat My Storissa? Et Luutun pitäisi oikeasti ymmärtää, että jos sä pistät niinku jotain nettiin, niin siitä saa sitten niinku puhua. Et joo, on erikseen tietty, että jos se vaikka pistää OnlyFansiin jonkun maksumuurin taakse jotain, niin ethän sä saa sitten ottaa sitä sieltä ja ladata sitä ilmaiseksi nettiin, että se on tekijänoikeusrikos. Ja sä et myöskään saa niin kun julkaista muiden tommosia videoita ilman lupaa. Mutta jos sä oot vaan niin kun sattunut näkemään tämmösen videon, se on ollut julkisesti jossain netissä, niin kyllä sä saat sanoa, että semmonen on olemassa. Että se kuuluu niin kun ihan sananvapauden piiriin, saa niin kun sanoa, joo hei, oon nähnyt tommosen videon, niin kun sitä paitsi mun mielestä Luuttu oli itse postannut ne Alaston Suomeen. Ainakin joitain tommosia videoita oli postannut Alaston Suomeen. En ole varma, oliko ne just ne kakkavideot. Saatto olla. Mutta se on kuitenkin itse julkisesti laittanut ne silleen niin kuin ihan julkisesti näkyville. Että siellä ne ei ole edes maksumuurin takana. Että onhan niin kuin useiden julkistenkin noita nudeja liikannut ja kyllä niistäkin saa kirjoittaa uutisia. Mutta en ne siinä uutisessa näytä niitä niiden nudeja. Ne vaan kirjoittaa, että joo, tämmöistä on tapahtunut ja se on silloin ihan sallittua, se kuuluu sananvapauteen. Että niin kun Luutulle ihan tulevaisuutta miettien, kannattaa miettiä, mistä sä niin kun netissä puhut, koska sä et voi sitten jälkeenpäin niin kun kieltää ihmisiä puhumasta niistä asioista, mistä sä olet puhunut sun My Storissa, etkä sä voi niin kun uhkailla niitä poliisikeisseillä. Että et sä voi niinku mennä jälkeenpäin sit päättää, että no mä en tykännyt tosta yhdestä jutusta, mistä mä puhuin, niin kukaan ei saa enää puhua siitä. Kukaan ei saa mainita, että mä oon sanonut noin. Se ei vaan toimi noin. Niinku mitä helvettiä. Sitten viimeiseksi ja kaikista parhaaksi mun mielestä on toi, että mä sanoin Luuttua huoraksi. Se on sanonut laittaa senkin siihen rikosilmoitukseen, että se näkee siinä jotain laitonta. Mutta Suomessa sä saat ihan rauhassa haukkua ihmisiä. Se ei ole niin kuin mitenkään laitonta, koska mä olisin muuten linnassa. Mutta fakta on se, että en mä edes haukkunut Luuttua, kun mä sanoin sitä huoraksi. Koska Luuttu on sanan jokaisessa tarkoituksessa huora. Jos sä kirjoitat Googleen, että huora, sanan merkitys, niin sieltä tulee nainen, joka myy seksiä. Mitä Luuttu tekee? Luuttu on nainen, joka myy seksiä.
Luuttu on huora. Se ei ole edes haukkumista tuossa vaiheessa, se on vaan fakta. Et jos sä oot huora, niin ei se ole sit haukkumasana sanoa sua huoraksi. Luuttu vaatii multa tästä videosta 500 euroa noilla perusteilla. Ja tosiaan perusteena on Luutun aikaisempi vishykeissi, missä joku oli tosiaan kusettanut Luutulta rahaa tori.fiissä. Luuttu oli sitten mennyt poliisien kanssa käsittelemään asiaa, koska niin kuuluu tehdä, varastaminen on laitonta. Ja sit se oli saanut poliisilta niinku sellaisia asiakirjoja, mitä sulle lähetetään himaan. Ja se oli sitten sieltä liikannut kaikkea. Et siellä luki esimerkiksi muita rikoksia, mitä ne äijät oli tehnyt, niin se oli vaan julkaissut ne nettiin poliisin salatuista asiakirjoista, ja sitten se oli vahingossa postannut toisen niiden äijien koirasta kuvan sen maistoriin. Ihan varmasti oli vahinko, hupsista keikkaa, ei ollut tarkoitus. Ja tästä sitten tuli poliisilta soosoota, ja Luuttu joutui maksamaan näille ihmisille, jotka oli häneltä varastanut, niin 200 euroa rangaistuksena siitä, että se oli julkaissut tuommoista salattua tietoa. Ja tässähän siis nyt on se ero, jos Luuttu tän pystyy ymmärtämään, että minä olen puhunut julkisista asioista. Nämä kaikki asiat, mistä mä puhuin tuolla videolla, sä olet sanonut sun MyStoryssa julkisesti, tai ne löytyy lyhyellä googletuksella, ja nekin, mitkä löytyy lyhyellä googletuksella, niin nekin sä olet sanonut julkisesti sun MyStoryssa. Kun sitten taas Luuttu jakoi poliisin salattuista asiakirjoista informaatiota. Ne on, niin kuin, ne on salattuja ihan tarkoituksella. Et niin kuin, mä mietin, että miten Luuttu ei ottanut näistä sakoistakaan opikseen, että ei välttämättä kannata niin kuin puhua MyStoryssa ihan mitä sattuu, että joistain jutuista on tommosia niin kuin rikollisia seuraamuksia. Luulis meinaan, että sua niin kuin harmittaa se, että joku on varastanut sulta jotain, sä saat sen vielä kiinni, mitä ei niin kuin välttämättä joka kerta käy, sä olet saamassa niiltä korvauksia, ja sitten sä itse kuset asian niin, että sä joudut maksamaan niille äijille, jotka niinku sulta varasti enemmän rahaa kuin mitä ne maksaa sulle korvauksia. Luuttu kans päivitteli sen MyStoryn tosi aktiivisesti, että kuinka monta näyttökertaa mun videolla oli. Seurasi niitä oikeasti aktiivisemmin kuin minä itse. Ja se tietysti saa sitten useamman ihmisen katsomaan sen videon. Et sä kirjaimellisesti sä postaat siihen sen mun videon, niin kun että tässä on sen nimi, se löytyy täältä YouTubesta, niin useampi ihminen menee vaan katsomaan sen, että jos sä et halua, että väki saa tietää näistä asioista, niin miksi sä mainostat sitä videota sun MyStoryssa? Se vaan tarkoittaa sitä, että useampi ihminen menee kattoon sen. Lisäksi tuossa yhdessä screenshotissa Luuttu sanoi, että se oli screenrekordannut ton mun videon, niin mulla on Luuttu sulle lifehacki. Sun ei tarvii screenrekordaa sitä koko videoa, vaan kirjoitat YouTubeen download YouTube-video. Sitten sä käyt laittamaan sen linkin jollekin niille nettisivuille. Niitä on tosi monta. Saat valita semmoisen, mikä näyttää sun mielestä tosi kivalta. Ja sitten sä saat sen MP4-tiedostona sen videon sun puhelimelle. Että sun ei tarvii niin kuin screen recordaa sitä videoa, että siinä menee aika pitkään. Toi on niin kuin huomattavasti nopeampi vaihtoehto tohon. Ja sen videon laatu on myös silloin huomattavasti parempi, että poliisien on sitten kivempi katsella meikäläisen videoita. No mutta, tämä on vain yksi rikosilmoitus Luutun pitkässä rikosilmoitusten historiassa, jotka eivät mene yhtään minnekään. Sillä videolla mä puhun vaan Luutun itse julkituomia asioita, jotka se on julkaissut sen omassa Snapchat MyStoryssa, joka on sekin julkinen. Ja Luuttua julkisuuden henkilönä saa kritisoida sen niin kuin julkisesti tekemistä asioista. Mä oon oikeesti niin kuin ihan varma, että siellä laitoksella ne poliisit katsoo, että taas tää vitun hullu postaa psykoosipaskaa. Mihin se kamera tarkentaa, mitä vittua mun naama on täällä? Bro, mikä siellä on? Mikä siellä on? Niin oikeasti melkein tämmöisille ihmisille pitäisi olla joku, tiedättekö, rikosilmoituksen tekomaksu, joku euro tai 2 euroa tai jotain. Että jos sä koko ajan teet tommosia niinku turhia rikosilmoituksia, niin sit pitäisi olla joku niinku sanktio tai rangaistus ihan oikeesti. Et saatais niinku vähän ees takaisin niiden poliisien suuntaan sitä rahaa, kun ne konstaapelit joutuu katsomaan noita, kun joutuisi joka kerta maksamaan 2 euroa, kun tekee uuden keissin. Siellä joku konstaapeli nauraa partaansa, kun joutuu selvittelemään MT-ongelmaisten internetriitoja. Mutta se oli kaikki meikäläiseltä tällä kertaa. Tykätkää jos tykkäsitte, tilatkaa jos tilatuntuttaa ja mä lopetan tän videon erään hyvin viisaan miehen sanoihin. Tasokas muija ei safkaa McDonaldsissa. Tasokas muija ei laita Snapissa alaston kuvia. Tasokas muija vaatii aina kumia. Tasokas muija ei käy hoplopissa, mutta haluaa pitää hupia.